Jahas, tervetuloa taas tänne Suoltijoelle ja pikkusen aletaan nostamaan läjää tuonne loppukesälle valmiiksi, kun ei oikein etsinnät edennyt. Ja sitten meillä on täällä lehdistön paikallisen edustajakin mukana. Vähän juttua tekee vissiin tästä meidän hulluttelusta ja katsotaan miten lehtimies pääsee ylitte. Siitä on ihan hyvä tulla, tuu vaan. No joo, nyt ollaan tultu tähän Rautakurulle ja juonihan olisi, että elokuussa kun tullaan tänne, niin lähdetään tosta kaivelemaan eteenpäin tätä viime vuoden projektia. Ja nyt lähdetään vaan koukkimaan tuosta. Varmaan aletaan kasaamaan tuonne jonnekin koivun tyveen. Katsotaan joku hyvä kohta sinne ja potkitaan kive pois sitten. Niin siitä on sitten kiva mättää ränniä. Sitä pitää vähän arpoa tehdä. Kuuma päivä taas, ettei varmaan ihan järjettömiä saa taaskaan aikaan. Aivan täydeltä terältä tulee, eikä täällä pusikossa yhtään tuuli käy. Katsotaan nyt mitä saadaan aikaan. No niin, eli nyt kaivellaan tästä sitten niinku tuota reunaa, tuolta nostetaan pinkalle tuohon ja jossain vaiheessa rakennetaan rännit tähän ja lasketaan tänne samaan läjään. Tai ehkä tänne. Katsotaan nyt miten se saa. Olisi kiva pitää tuo keskusalue täällä kuitenkin niin silleen vapaana, kun tuossa näkyy on tilaa kyllä. Se menee aika syvälle nuo kolot. Jos nyt käy niin, että tuolta kulta alkaa olla täällä pohjalla, niin ei ole tarvitse tässä sitten toistamiseen siirrellä hiekkaa. No niin, tuossa Arto istuu tommosen kiven päälle. Yritettiin äsken sitä kelkkoa tuonne pois tuolta montosta. Se olikin vaikka sen verran lujasti kiinni vielä siellä, että ei. Tai sitten se on niin painava, ei tiedä vielä oikein, kun ei näe koko kiveä. Nyt tuosta otetaan sitten vieressä on tommonen kivi, minkä ympäriltä Esa tuossa lapioi. Katsotaan, se ainakin kangella vähän liikahti, niin otetaan se vaikka nyt eka pois siitä sitten. Ne on se yksi kivi taas vähemmän kumminkin. Tähän tosiaan nyt nostetaan tää kassaa pikkuhiljaa, että jossain vaiheessa päästään toivottavasti rännittelemään. Ei varmaankaan tällä reissulla tietenkään, mutta toivon mukaan seuraavalla reissulla sitten. Kivi kerrallaan yritetään. Noin, vähän apuja tuosta. Ja vain tossa yritettiin tuota kiveä nykiä tuonne, mutta ei liikkunut mihinkään, eikä tuo seuraavakaan ei lähde yhtään mihinkään. Kangella ne molemmat vähän tärää, mutta ei ne nouse tuolta pois. Pidetään semmonen ruoan mittainen tauko nyt ainakin ja sitten ehkä varmaan yksi koevaskaus vielä otetaan tuosta. Me itse asiassa vaskattiin aiemmin yksi, mutta kamera unohtui kyvistä sitten tietysti. Mutta joo, syömpä ja katsotaan sitten mitä keksitään seuraavaksi. Pirun kuumaa. Noin. Sitten joku huut homma. Pitihän tosiaan lehtimiehenkin päästä kokeilemaan kulohuudontaa ja no, sehän järjestyy helposti, kun annoin hänen vaskata yhden koevaskauksista. Ylhäällä. No joo, kaikki koevaskaukset suoritettiin. Oli kyllä aika masentava tulos. Ei mistään mitään. En tajua. Toki ei tämä mikään lemmenjoki ole, mutta kyllä täällä yleensä jotain tullut. Mutta nyt on ollut kyllä todella nihkeässä tänään kulta. Meillä on tosiaan täällä mukana tuo paikallislehden toimittaja tällä kertaa. Ja hänelle vähän näyteltiin että mitä täällä touhutaan. Ja nyt mennään tuohon Janne Valtaukselle, missä on hommattu huomattavasti pidemmälle. Se on parempi katsoakin. Katsotaan mitä siellä näkyy. Paparatsi paikalla. Joo. No niin, nyt ollaan täällä Jannen työmaalla ja täällähän onkin rännitys käynnissä tosissaan ihan täysin. Janne on nostellut tuolta salaisesta paikasta maita. Nostanut jo tuommoista aika hyvännäköistä kalliosäpäilettä on melkoisen keon kärrännyt tuohon ja nyt nakkelee rännin läpi. Ja Artsi nyt tuohon vapaaehtoisesti näköjään ränniapinaksi itsensä, niin saan tuo kasa käsiteltyä. Nyt keli näyttäisi vähän viileän kerran pilveä taivaalle, niin ei ole niin härski enää tämä kuumuus.
vähän ehkä viileni, mutta sehän tietenkin käänteesti meinaa sitä, että nyt meillä on tällaiset hytöiset ja mäkäreiset alkaa innostumaan, kun viilenee. Minkä näköinen työmaa sillä käy vakoilemassa. Tämmönen vesimonttu tähän. Se on uppopumpulla on veetty alas ja kuin syvällehän mennään, en tiedä. Sanoo, että valekallio oli alla ja lisää alkoi soraa tulla sen alta, että saa nähdä. Mielenkiinnolla odotan, minkä näköistä hommaa se tulee tai jos saadaan nähdä. Tietenkin Jannehan on semmonen, että se tekee loppupesu vasta kotona sitten ja että sen nyt meillä tietenkin luonnollisesti jää näkemättä, mutta voidaan pyytää, jos on vaikka valokuvan käyttöön, niin saa laittaa tähän päälle, mutta jos ei näe nytten kuvaa, niin tuossa niin tiedät, että se ei antanut mulle semmoista kuvaa, mutta kuvitelkaa tähän paljon tippuja. Mutta joo, tämmöistä touhua täällä tänään, että sitten meillä on tosiaan tuolla puun takana piilossa nyt tuo paparazzi, paikalliset kotilappi, mikä se nyt olikaan se lehti, niin sieltä edustaja ja tullut vähän tarkkailijan näitä meidän touhuja ja jonkinnäköisen jutunkin vissiin aika raapattu. Saa ihmetellä sitten. Mutta joo, ei siinä. Jatketaanpa touhuja. No joo, mutta rupeamme purkamaan leiriä pois tänään. Enempää ei jakseta tehdä, eikä saa aikaa ja kello on 5, pintaa se taisi olla. Ja lyön kamat kasaan ja lähdetään hipsimään takaisin kämpille päin leppäilemään. Ja näin oli tullut ensimmäinen kaivureissu Sallan Naruskalle valmiiksi. Ja oli aika sitten suunnata kohti uusia seikkailuja, mutta kyllä tänne vielä palataan kullan toivossa, kyllä sitä siellä täytyy olla. Mutta jos tämmönen touhu kiinnosti, muistahan painaa niitä peukkuja joka suuntaan ja tilata kanava, niin näet muitakin seikkailuja. Kiitos ja morjens!